Terve. Mä menisin tänään kokeilla, että saisiko tuota kuvattua videoa yksin, kun lähtee melomaan, niin sit melontareissusta. Mulla oli ajatus, että kamera olisi kiva saada sinne vähän taaemmas, että näkyis vähän kajakkiakin ja melojaa. Mä ajattelin, että jos mä ottaisin tämmösen harjan varren ja sen laittaisin tohon kajakkiin sit sojottaan sinne taakse. Ja tää harjanvarsihan kiertyy, jos ei siinä ole jotain jarrua. Tässä on passelisti just tommonen kiva reikä. Mulla on pätkä kierretankoa. Mä ajattelin kokeilla, että jos tää kierrettäis tähän reikään. Lähteekö se vetää vai eikö se lähde? Lähtee. Hyvä, lähtee vetämään. Sit vähän kauemmas kamerasta, että ei osuta siihen. Näinpä. Saadaan tästä tämmönen kiertymisen esto kalikka siihen harjan varteen, että se ei kiepahda silleen, että kuvataankin sitten tuolla järvellä, kun ollaan, niin yhtäkkiä kyljellään, vaan saadaan järkevää kuvaa. Tänhän ei olisi pakko olla kierrettään, kun mulla ei suoraan rautaa sattunut olemaan. Ja tietysti tässä kierrettään, kun se on se hyvä puoli, että tää jumittuu nyt tähän sille sopivan tiukkaan. Se itse asiassa rupeaa menemään aika kevyesti, kun se vähän aikaa on siinä pyörin. Ja se on hyvä. Koitetaan sovitella, miten tää tähän menee. Eli tohon, jos se laitetaan tosta nipparilla kiinni tohon kahvaan. Tää pääsee edelleen tälle keikkuun. Hetkinen, jos mä laitan tän systeemin silleen, että kierrettänkö tulee tohon ton remelin alle. Tosta nippari, tosta nipparit. Sit voisi tulla hyvä. Kokeillaan. No niin, koitetaan näillä. Hepposia on nääkin, mutta nää on vähän pidempiä. Vähän niin. No niin, sit kokeillaan. Vähän se voi ehkä vipajaa. Otetaan toi takaa vielä. No niin, ei se siihen vipattamiseen auta, mutta ei vähän ainakaan irtoa. Laitetaan tämmönen fillaritanko on varmaan tarkoitettu kiinnike tohon harjan varteen ja tää taitaakin olla ihan lähtövalmis tää systeemi. Sit vaan toivotaan lujasti, että tää ei tuolla järvellä päätä lähtee irti tästä. Koko harjanvarsi ei ehkä riitä kelluttamaan action-kameraa. Nyt se menee sitten järven pohjaan, jos se siitä päättää irrota, mutta mikäs voima tämän tästä nyt irrottaisi. Se selviää ehkä sitten tuolla reissun aikana. Nippareiden päät voisi ehkä katkoa, niin ne ei ole rumat siinä videossa. Nonni, sit se alkaa olla niinku sitä vaille, että yrittäis lähtee liikkeelle. Otetaan kamera paikalle. Eli sinne pumppu. Liivit, akkumeet. Melakelluka otetaan tohon kansikö kannelle tuon lastiluukun kanteen, että sen saa siitä nätisti sitten, jos onnistuu vaikka kippaamaan. Ei varsinaisesti olisi tavoite mitään pelastautumisharjoitusvideoa kuvata, mutta onhan toi vesitiivissä kotelossa, että kyllähän sekin mahdollista on. Liinat on hyvin kiinni. Jos tällä kertaa ottais tuon melan kiinni. Kertaa olen kävellyt rantaa silleen, että ei ollut melan mukana.
sitä käveltiin sitten takaisin hakemaan. Laitetaan kamera kuvaamaan, kuvata reissukin matkalla rantaan. Sitten mennään. Se on varo. Tapaamme vesille.